Kimmo Kontiainen, Tampere KV. Ja oliko muistaakseni klassikkia, Oulun luistinseurat taisi olla pääsarjaura seurat. Muut joukkueet, kyllä. Kyllä. Ja tuota, nyt olisi ilmeisesti semmoinen tilanne eessä, että tuota, tämä pääsarjaura ainakin tässä kohtaa loppuu. Mikä se on niin kuin päällimmäinen fiilis tällä hetkellä? Vaikea, hirveän vaikea kysymys. Tällä hetkellä ehkä lähimpänä on sellainen shokki, ehkä voisi sanoa. Ei oikein tiedä, että miten tässä ajattelisit. Toista on helpottunut, koska ei ole mitään helppoa ollut viimeiset pari vuotta. Toista on haikea, koska kumminkin tämä on niin iso osa elämää aina ollut. Että vähän näyttää kahden tunteen tässä välimaastossa mennään. Kyllä. Otetaan semmoinen pikainen läpileikkaus tähän sun pääsarjauraan. Ja tuota, korjaa jos olen väärässä. Aloitit silloin Oulun luistinseurassa 2004 vai oliko 2003? 2004. Kyllä. Ja siitä sitten, menikö aina vuoteen 2010 vai 2011? Kyllä. Oulussa? Kyllä. Mikä se jäi noista vuosista sinne päällimmäisenä sitten? Päällimmäisenä mieleen? No, ensimmäisenä tulee mieleen oikeastaan vaan niin kuin hyvät kaverit. Että jännä, miten vähän sillä pelaamilla sitten kuitenkaan, kuinka vähän sitä sitten muistaa. Ne ihmiset jää mieleen sieltä. Ja se, mikä oikeastaan Oulussa on ollut hirveän hieno, niin on se tietynlainen joukkuehenki ja sellainen yhdessä oleminen myös vapaa-ajalla. Että Tampereella se on pikkasen erityyppinen. Siellä se on vähän niin kuin ammattiurheilua ehkä. Että ihmiset ei ehkä ihan niin läheisiä kuitenkaan, mitä Oulussa ollaan. Kyllä. Sitten tuota, Oulun vuosien jälkeen tie taas vie Tampereen klassikkiin. Montas kautta sulla siellä? Urheilinen yksi. Kyllä. Ja tuota, siitä klassikista sitten kolme. Joo, käytin kokeilemassa vähän, että ei ollut ehkä ihan se oma paikka sitten. Et siinä oli vaikea lähtö, jos oli heti loukkaantumia. Silloin muita, että en päässyt oikein heti siinä kärille alkusyksystä. Ja siinä no, elämästä käsin vähän vääriä valintoja. Ja sitten joskus käy näin. Onneksi kävi sitten niin, että KV:ssa sai toisen mahdollisuuden. Ja siellä oikeastaan pääsin sitten toteuttaa itteni vähän eri tavalla. Ja siellä sai olla oma itsensä sitten. Siinä taisi muistaakseni KV:ssa tulla SM Bronssia. Joo, voititte hattajan jatkoajalla. Joo, jatkoajalla. Kyllä. Ja tuota, sitten taisi olla ulkomaan keikka. Kyllä. Minkälainen reissu se on? Suosittelen kaikille. Kyllä se vähän avarataan katsomusta elämästä ja muutenkin näkee vähän muunlaista kulttuuria. Samanlainen maa kuin Suomi hyvin paljon, mutta sitten kuitenkin samalla hirveän erilainen. Ja pelaaminen on tosi erityyppistä. Tosi paljon fyysisempää, sellaista vähän linnanrata sählyä enemmänkin. Suosittelen kyllä käymään. Se on tällä hetkellä tosi helppo mennä sinne ja siellä pelaajia tarvitaan Suomesta, niin kyllä suosittelen kaikille käymään. Kyllä, ja sitten Sveitsin vuosien jälkeen vielä takaisin KV:n punannuttuun. Minkälaisia nämä oli sitten nämä vuodet sen jälkeen? No oikeastaan viime vuosi oli jo sellainen, että se oli sovittu ennen Sveitsiin lähtö. Ja ei, silloin kaikki oli vielä hyvin sen Sveitsin vuoden jälkeen. Siellä oli tullut suhteellisen, oli ollut isossa roolissa ja pelillisesti tunnet oli valmis. Hyvä, mä olin hyvässä kunnossa silloin, mä olin vetänyt tosi hyvää reeniä siellä. Viime vuosi meni oikeastaan vielä ihan noin niin kuin suht mukavasti, suht ei hyvästi. Että tämä vuosi nyt sitten oli vähän sellainen, että ei mistään löytty puolustajia, niin sitten minut kaivettiin sieltä hautuun maasta ylös. Tämä vuosi oli vähän tällainen tavallaan, lähetti nyt mukaan, koska no, en tiedä, olisiko nyt ollut parempaa tekemistä, mutta ei ollut oikeastaan pelaajia. Ja ei sitä oikeastaan viimeisen jälkeen käynyt ihan ollut se tunne, että olisi kuitenkaan niin valmis lopettaa ja lähteä pois. Kyllä. No nyt sitten pääsarjasalibändi ainakin jää. Mitäs nyt sitten? Mitäs Kimmo tekee tästä eteenpäin? Elämällä. Niin. No, mä oon ollut sen verran fiksu elämässä, että mä oon jaksanut opiskella parikin tutkintoa ja mulla on hyvä työpaikka ja lajin parissa pysyn sillä tavalla, että on B-junnojen valmentaja KV ensi vuonna ja katsotaan mihin se tie vie sitten, että kovasti ne mulla oli tuomareksi tonne ihan pääsarjoihin yrittää, mutta ainakin siinä on tällainen niin kuin tie vähän niin kuin auki sinne, että
katsotaan nyt kumpi polku tästä kävellään sitten. Molemmat on auki. Kyllä, että lajin parissa on tarkoitus pysyä. Kyllä lajin parissa on tarkoitus pysyä ja en ehkä pelaa ihan hetkeen, kyllä se on ihan varma, mutta muilla tavalla. Kyllä. Miten sitten, ilmeisesti puhuit tuossa jonkun verran työkuvioista ja Tampereen seudulle ainakin toistaiseksi asettumassa. Kyllä näin voisi sanoa, että siellä on kuitenkin suht mukava olla, se on suht lähellä kaikkea ja työt on kumminkin pääosin Etelä-Suomessa, niin sielläkin se on helppo hoitaa. Ja muutenkin on se tullut kuitenkin se tavallaan se koti kaikista huolimatta. Kyllä. Niin kuin siinä haastattelu alussa sivuttiin, niin pitkän pätkän täällä Oulussa kerkesit olla ja tänne muodostui varmasti niin kuin tietynlainen kaveri ja ystäväpiiri, niin lähdetään terveisiä Oulunpään Oulunpään kavereille. Vaikea, ei millään pahalla, että sitten kun jää sanomatta tässä, mutta muutama kaveri on jäänyt sillä tavalla mieleen, ketä ei ole pitkään aikaan nähnyt, ketä olisi tosi hieno nähdä pitkästä aikaa. Niin Kristi Jaakko, yksi sellainen kaveri, pelattiin, oltiin samassa kentässä ja sillä tavalla muodostui hyväksi kaveriksi, vaikka ei ehkä hirveän paljon ikinä paljon aikaa vietetty yhdessä, mutta mun Javin kanssa olisi ihan kiva käydä ottamassa yksi kahvia kupeella vaikka esimerkiksi. Ja totta kai sitten pakkohan tässä nostaa Tammelan Juha esille. Tami, että sama homma, en tiedä meneekö tämä nyt niinku pikkusen näkee pikkusten ihmisten silmille, mutta yksi sellainen punainen mehu voitaisiin käydä ottamassa joskus tuolla, jos vaan passaa. Että nämä on kaksi kaveria. Ne on jäänyt sillä tavalla mieleen sellaisena hyvin erityyppisenä ihmisenä, mutta se on harmi, kun ei pysty pitämään yhteyttä. Vaikka kuinka haluaisi, niin sitten ne ihmiset vaan jää pikkuhiljaa. Ja no nyt tänä iltana toivottavasti nähdään sitä tuolla illassa. Kyllä, ja sulla on tämä tarkoitus jää nyt ilmeisesti tänne Oulun päähän niin sanotusti päättäjäisiä viettämään. Joo, kyllä tässä tarkoitus on tuommoinen sivistynyt herrasmies ilta viettää. Hyvä. Ja Oulun luistinseura haluaa sinua kiittää niistä vuosista, jotka tässä Oulun luistinseurassa mukana olit ja pelasit. Ja minäkin henkilökohtaisesti sain sinun kanssa samassa joukkueessa pelata, ne vuodet oli mukavia. Välttämättä ei aina menestytty niin hyvin, mutta niin kuin sanoit, se ei loppujen lopuksi aina ole sitten tässä se juttu, että mikä on niin kuin se kaiken keskiössä. Ja Oulun luistinseura haluaa sinua toivottaa niin sanotusti lämpimiä eläkepäiviä tästä eteenpäin, että toivottavasti nämä sinua lämmittää ja muistat sitten näitä Oulunpäin pelivuosia ja ystäviä, kun näitä asusteita mahdollisesti puet. Kyllä. Kyllä. Kyllä varmasti pian päälle kylmällä ilmalla. Kyllä. Ei mitään muuta kuin kiitos Kimmo näistä tästä haastattelusta ja Oulun luistinseuran puolesta tosiaan näistä vuosista ja ei muuta kuin kaikkea hyvää ja tsemppiä sitten jatkossa. Kiitos paljon. Hyvä. Kiitos.